Tervehdys taas. Ranen arkisto on pöyhitty lähiviikot ja mielenkiintoisia asioita, uskoisin näin, löytyy sieltä noin 70-luvun taitteesta ja siitä eteenpäin. Toki on muistettava, että Tapparahan jo perustettiin TPK-jalanjäljille 1955, eli hyviä vuosia siinäkin välissä oli, mutta sitten 64 mestaruuden jälkeen seura putosi sarjaporrasta alaspäin ja sen jälkeen oli hyvin vaikeita vuosia seuralla. Ne oli pelaajamielessä vaikeita vuosia, ne oli johtamisen kannalta vaikeita vuosia ja tätä kautta oikeastaan seura ajautui 70-luvun taitteessa tilanteeseen, joka ei kovin paljon ole poikkeava selvitystilasto. Kaikki oli niin kuin lopussa. Onneksemme näin jälkikäteen, tämähän on kaikki historian tämmöistä periskooppitarkastelua. Jälkikäteen löytyi liikemies Mikko J. Westerberg, joka neuvoteltuaan Tapparan seurayhdistyksen kanssa niin sai vastuulleen 5 vuodeksi edustusjoukkueen ja tietysti siinä kiitoksena mittavat velat. Mikko hoiteli sitten omalla tavallaan velkojien suuntaan asioita ja lähdettiin tosissaan liikkeelle. No sitten tuli valmentajakysymys. Nuumisen Kallu, kova maajoukkueen ratsu ja jonkin verran valmentanut. Kallu mietti valmentamista ja päätyi siihen, että lähdetään hommiin. Mutta Kallu oli niin fiksu, että hän tutki ympärilleen, miltä pohjalta tätä kannattaa yleensäkään tehdä. Vaimonsa Pirkon kautta löytyi Vierumäen urheiluopistolta kovan linjan valmentaja Tapani Ilkka, myöhemmin olympiakomiteankin puheenjohtaja. Tapani Ilkka touhusi yleisurheilun parissa ja samoihin aikoihin hänellä oli Ari Salin-niminen huippujuoksija, tai nouseva huippujuoksija, 400 airat ja näin poispäin. Ilkka saatiin innostuun kuvioihin, jossain määrin myös Antti Lanämäki ja Hämeenlinnan opettaja koulutuslaitokselta Matti Suomperä ja Antti Kalliokoski, niin kuin sieltä didaktiselta ja opettajapuolelta. Valmentajakin on jonkinlainen opettaja kuitenkin. Niinpä päätettiin räväkkäästi aloittaa Ilkka tukien alkuvaiheessa ja suurin tuki ja oikeastaan jääkiekolle sellainen Tapparan edeltäkävijyys, ei sitä silloin tiedetty, mutta haluttiin ottaa voimakas askel uuteen suuntaan, yleisurheilun tyyppisempään, ohjelmoidun valmennuksen suuntaan, hyvin kokonaisvaltaiseen suuntaan. Kaikki oli suunniteltu, ei pelkästään fyysinen harjoittelu, vaan siinä rinnalle tuli myös psykologisia asioita, rentousjuttua, Bud Winteri amerikkalaisen ohjelman perusteella ja ravintoasioihin kiinnittää. Kiva juttu ravintoasioista. Tappara aloitti myös ensimmäisenä seurana eväitten syönnin pussissa. Vastustajat kuvitteli, että noi on edelleen niin köyhiä, että ne ei pysty käymään ravintolassa. Mutta ne eväät oli valittu sillä, että ne oli palautumiselle edullisia. Ja siitä se sitten homma lähti. Ensimmäinen kesä oli jo pelaajille melkoinen progressio kesä. Tämän ensimmäisen pelikauden 70-71 seurauksena 4. sija. Tosin viimeisessä ottelussa ässiä vastaan maalin tappio, kun tasapeli olisi riittänyt jo pronssimitaliin. Eli se oli aivan huikea nousu jo yhden kunnollisen kesäharjoittelukuukausi ja 4 kuukauden pohjalta. Et sille ajalle pitää olla äärimmäisen kiitollinen Kallulle, Ilkan Tapsalle, joka aika paljonkin jakso niin kun nähdä asioita. Siinä tuli testausmetodiikka, joka sitten kehittyi vuosien saatossa. Eli pelaajat sai myös palautetta kehittymiselleen. Ja ykkösjuttu on todennäköisesti ollut se, että koko tämän systematiikan ansiosta joukkueen kuntotaso nousi niin paljon, että se jakso harjoitella kunnolla, joka heijastui välttämättä sitten sekä peleihin että palautumisnopeuteen. Joo, mä pikkusen jatkan tästä ohjelmoidun
valmennuksen taustasta. Ilkan Tapsan raamattuna oli Toni Metsin kirja yleisurheiluvalmennuksesta. Myöskin Dietrich Harre, itä-saksalainen professori, Trainingslehre, se oli myös tämmöisiä niin kuin kulttikirjoja. Jääkiekkoon puolestaan oli Lloyd Percivalin kirja Kanadasta, Hockey Handbook, joka perusteli seikkaperäisesti, mä nyt vähän pilkallisesti sanon, sen aikuisen kanadalaisen tunnelijääkiekon. Pelaajat meni omissa kaistoissaan ja jos erehdyt väärälle alueelle, niin sieltä tulee kommentoimme takaisin omiin hommiin. Tämä muuttui, tämä käsitys sitten pikkuhiljaa ja kerron myöhemmin, miksi se muuttui. Mutta tämmöiset oli vahvoja pohjia ja muun muassa erilaiset, se harjoittelu monipuolistuminen kuntopiirien parissa. Ulrich Jonat niminen huippuvalmentaja Saksasta, jonka urheilijat voitti 1970 kisoissa 2 kultamitaliakin, tosin aitajuoksussa. On tehnyt sellaisia kuntopiirejä, joita hyödynnettiin ja sovellettiin jääkiekkoon, jotka ei häviä pisaraakaan tämän päivän cross-training-harjoittelulle ja muulle. Mulle tulee aina mieleen, kun jotain uutta ilmaantuu, että onkohan tässä, toistaako historia itseänsä tälläkin kohtaa, niin kuin nämä keppijumpat ja muut, jotka oli jo 60-luvulla käytössä. No, eteenpäin siis mentiin ja kehitys oli nopeeta. Musta tuntuu, että omat muistikuvani ja se kiitollisuus liittyy vuoteen 1973. Pääsin silloin nuorena Jyväskylän opiskelijapoikana, liikuntaopiskelijapoikana Tapparan kuvioihin kesällä 1973. Ja sain ikään kuin Kallulta paljon vastuuta lähteä edelleen kehittelemään tätä vuosilakanoita, joita todennäköisesti tähän filmiin saadaan joku pätkä siitä, että mitä on se totaalinen ohjelmoitussuunnittelu ollut. Mä pääsin 73 mukaan. Toisena valmentajani Antti Virtanen, yksi tämän kaikkien aikojen parhaita Montreal-mailaedustajia. Eli hän tunsi myös mailat, koska Westerperi Mikolla oli Tapparan ikään kuin uudella omistajalla oli myös Montrealin mailatehdas hallussaan. Myöskin muistuu ne valtavan pitkät keskustelut Nummisen Kallun kotosalla asioiden edelleen kehittelemisestä ja me haluttiin tehdä jotain sellaista, jota muut ei ole tehnyt. Progressio oli peruskuntokausi ykkönen aeroopisen pohjan kestävyys, pohjan rakentamiseen, tosi paljon myös juoksukilometrejä, josta juoksukilometreistä muutamat kokeneet valmentajat sanoivat, että meinaakohan ne Tapparasta tehdä juoksujoukkueen, vaikka pitäisi luistella. Eli me saatiin aika paljon kritiikkiäkin alkuvaiheessa. No sitten tuli peruskuntokausi kakkonen, joka oli jo tähtäisi enemmän lajinomaisuuteen, intervallityyppisiä vetoja, ja ne oli niin kuin passattu tavallaan sen 4-50 sekunnin jaksoihin, jopa minuutin jaksoihin, minkä ajan jakson pelaajat silloin pelasi vaihtokohtaisesti. Parisenkymmentä vaihtoa per matsi, kun kolmella ketjulla mentiin. Sitten oli kilpailuun valmistava kausi, oli se kolmas kausi, ja se oli jo sitten, se oli hyvin vaativa, koska samanaikaisesti reenattiin kuivalla ja jäillä, että mitenkä saada ne yhdistettyä. Ja sieltä tuli paljon oppeja, muun muassa oppi siitä, että kimmoisuusominaisuudet, lihasten elastisuus on erinomainen asia luisteluun ja kiekkoiluun, mutta se piirre ei säily luistelemalla. Eli luistelun rinnalle otettiin sitten vuosiksi erilaisia hyppelyharjoituksia, jotka piti sen lihaksen tämmöisen reaktiivisen kimmoisuusominaisuuden päällä. Voisin sanoa, että jälkikäteen se Tapani Ilkan osuus Tapparan nousussa, kiitokset myös Lanamäen Antille, Matti Suonperälle ja Kalliokoskelle, jotka olivat mukana sitten sieltä didaktiselta niin kuin opetuspuolelta matkassa, niin se on ollut valtavan suuri. Kalliokoski toi tilastoinnin, observoinnin. Ei ollut videoita silloin.
millä tavalla me observoidaan ottelusuorituksia. Ja jo vuonna 1971 löysimme Hannu Sillanpään, joka oli ollut jo juniorivalmentajana Tapparassa. Hän omistautui jääkiekkoottelun tilastoinnille. Hän teki mielettömän tilastoinnin, pelaajakohtaisen tilastoinnin yksin erilaisilla koodeilla ja väreillä. Se oli ihan mammutti homma, että sitä sen rinnalla ehkä voinee mainita Helsingin IFK:n valmentin tietokonemiehen Risto Lehonkosken. Hänellä oli myös tosi vähän erityyppinen. Siinä oli ehkä suurempi panos niin kuin viisikon evaluointiin ja observointiin. No sitten te tietysti olette kiinnostuneet, että miten tämä eteenpäin. Siinä meni. Joukkue ei ollut ostojoukkue, vaikka Mikko nimenomaan jo rupesi maksamaan palkkaa. Palkkaa tuli voitosta. Voitosta taisi tulla 350, häviöstä satku, tasapelistä jotakin. Eli ne oli kaikille, sopimus oli sama joka pelaajalle, niin Marjamäen Pekalle kuin muillekin. Siinä ei ollut mitään poikkeamaa. Mutta sitten kun eteenpäin mentiin, niin edelleen oli nystyrät valmiina jalkapallon suuntaan. Englannin West Hamin Ron Greenwoodin harjoitepankista löytyi paljon kehitettävää tai sovellutusarvosta meille. No sitten meillä on naapurimaa, teki 50-luvun alussa nousua jääkiekossa, eli Neuvostoliitto. Nummisen Kallu ja Määttäsen Raimo, kovia valmentajia siihen aikaan, kävivät Neuvostoliitossa itse tutustumassa, mitä siellä tehdään. Ja muistaakseni Kallun matkatuomisena oli tällainen äärimmäisen tehokas juttu, levyjumppa. 20 kilon painolevy tässä ja tehdään sitten akrobatiaa ja lihaskuntoa niiden levyjen kanssa. Se oli yksi varma tuominen sieltä suunnasta. Myöskin meillä jostain syystä löytyi kontakteja Brynäsiin. Gävleen Ruotsissa ja siellä oli Ruotsin tämmöinen, sanotaanko hyvin moderni valmentaja Tommy Sandlin. Sandlinin kanssa oli myös aivan avointa vaihtoa, että mitä tehdään ja sieltä tuli harjoitteet ja niitä funtsailtiin. Ja me funtsailtiin niitä ei apinoimalla, vaan aina oli se heräte, että miksi, mitä hyötyä, miten tämä juttu voisi palvella ja millä tavalla sitä voisi soveltaa meidän joukkueen parissa. Pyynikin portaat oli ollut aikaisemmin käytössä. Porrasharjoitus kehittyi aika jännällä tavalla. Sehän oli ollut sitä juoksua ja pikku loikkia, mutta portaisiin vietiin nopeusvoiman, voimakestävyydenkin nimissä erilaisia kantoharjoituksia. Kannettiin sylissä, selässä. Mentiin niin kuin kottikärryille ynnä muuta. Hyvin monipuolisia ja raskaita. Sykkeet oli lähellä 200. Oli tosi raskasta harjoittelua. Ja kun niitä tehtiin, niitä toistomääriä, taas PK1:llä peruskuntokaudella, suuret määrät sinne 340 nousuun saakka, kunnes taas syksymällä sinne tuli enemmän palautusta ja rajumpi intensiteetti ja tempo. Mutta mielekkään muutoksen toi portaisiin 1980 olympialaisten viisinkertainen mestari Erik Haiden, jenkkikaveri, 5 kultaa eli kaikki luistelumatkat. Pelasi muuten myöhemmin Norjassa jääkiekkoa, koska hän lopetti sitten olympialaisten jälkeen. Erik Haiden tutki tuota pikaluistelua kovasti erilaisilla antureilla, minkälaisilla voimatehoilla siellä mennään. Ja huomasi, silloin tuli muotiin luistelukulma. Ja siinähän juuri portaat oli loistavat, myös jäähallin portaat. Luistelukulmaa 100-105 astetta rassaamalla kehittyy aivan eri lailla kuin juoksemalla. Ja tätä luistelukulmaharjoitusta vietiin myös kesällä, voi sanoa niin kuin kyllästymiseen saakka, filmivaneerin päällä. Edes takaisin filmivaneerin päällä, vehnäjauhoa vähän kiillokkeeksi ja sukat jalkaan ja syvässä luistelukulmassa. Äärimmäisen tehokas harjoitus. Toki siinä täytyy olla tarkkana, ettei hapoteta koko ajan, koska se maitohappohan olisi tuhonnut se harjoituksen sitten vaikutuksia, jos sitä tehtäisiin aina semmoinen
uupumukseen saakka vievä harjoitus. Mutta tosiaan niin luistelulauta, luistelukulmaharjoitteet, kiitos Erik Haideninkin viitotusten, merkitsivät hyvin paljon. Myöskin seikka, joka on huomioitava sen ajan harjoittelussa, meille syntyi mahdollisuudet myös seurantaan, pelaajakohtaiseen seurantaan sykemittareiden kautta, jopa telemetriaa käyttäen. Ette usko, 70-luvulla oli jo telemetristä sykesiirtoa. Ja ensimmäisiä laitteita haparoiden kokeiltiin, kunnes sitten Suomeen tuli Polar. Ja Polar auttoi meitä muun muassa semmoisessa asiassa, kun meillä ei ollut rahaa ostaa joka pelaajalle sykemittaria. Niin meillä oli tällainen kahva, sykekahva. Tämä tintattiin pelaajan hikiseen rintamukseen ja parissa sekunnissa se antoi sen sykkeen. Eli pelaajat oli tavallaan kontrollissa, vaikka heillä ei ollut sykemittaria päällä. Se saatiin kestävyystaso todella korkealle ja nämä Polarin laitteet varsinkin, niin ne merkitsi myös valmentajille erilaisten vetoharjoitusten ja palautusten parissa, että palautuminen on riittävä, mutta ei liian pitkä ennen seuraavaa vetoa. Kyllä se loi ihan uutta saumaa ja me tiedettiin, että muissa seuroissa kiinnostus tulee heräämään, mutta se ei herää heti. He tulevat vähän niin kuin perässä. Tappara on ollut tässä ehdottomasti jääkiekon parissa suomalainen edelläkävijä. Ja mitä se Junnu laulu, että Tappara on terästä, toiset tulee kaukaa perästä. Jollain tällaisella on aina etuja saatava. Tänä päivänähän modernin jääkiekon parissa 2000-luvulla fyysiseltä puolelta ei enää vastaavia etuja löydy. Meidän parhaat joukkueet, vaikkapa 80-luvulla, Cooper-juoksun keskiarvo oli pikkusen yli 3400 metriä. No, joku sanoi, että te olette olleet juoksijoita. Kestävyystasot yli 70 milliäkin, se on kova taso. Nykypelaajilla luulisin, että se on siellä 55-60 haarukassa ehkä. Voin olla kyllä väärässä, mutta tuskin on väärässä, koska pelin luonne on niin paljon muuttunut tämmöiseksi tempo ja nopeus, lyhkäisiä vaihtoja, paljon pelaajia käytössä. No sitten pitki hampain pari hölmöyttäkin, kun sieltä punakoneen suunnalta myös seurailtiin näitä fyysisten harjoitusten ihmeellisyyksiä, niin muutamaa hölmöilyä me kokeiltiin, mutta ei kovin pitkälle jatkettu. Yksi oli sellainen vyötärölle vahva vyö, naru ja narun päässä raktorirengas, joka painaa vallan pirusti. Raktorirengasta piti pelaajan sitten ikään kuin luistelukulmassa raahata hakametsähallia ympäri. Tähän on liittynyt sitten kaikenlaista souta, koska se oli äärimmäisen raskasta leikkiä. Edellisenä iltanakin joskus pelaajat on käynyt sirottamassa sinne asfaltille hiekkaa, että se hiekka toimisi niin kuin kuulalaakerina. Eli kyllä siinä pelaajillakin oli aina joku keino, ainakin kikka, yrittää päästä vähän helpommalla aivan mielettömästä hommasta. Sitä tehtiin kyllä joinakin muutamana kesänä. Sitten oli semmoinen hulluus, joka ei johtanut pitkiin toimenpiteisiin. Oli sellainen, että oli jälleen vahva vyö lanteilla ja vyöstä meni lyhyet narut, jotka oli jalkapohjaan ja nilkkoihin kiinnitetty. Eli että sä oot koko ajan semmoisessa niin kuin syväkyykkytyyppisessä, sä et pääse seisomaan. Ja pelaajat pelaa vaihdoilla jalkapalloa siinä syväkyykkyasennossa, kykenemättä huilaamaan yhtään. Siis jatkuvan tämmöinen reiden hapotustilanne se kävi kanssa, koska pelaajat väsyi niin paljon, että ne ei pystynyt muuta kuin kaatuun kyljelle. Kolmas juttu, jota yhden ainoan kerran kokeiltiin, olin itse mukana Mäkisen Karin kanssa Moskovassa ja näin sen toteutuksen. Moskovajoen rinne, jyrkkä rinne, rohkeusharjoitus, täysillä sinne rinteeseen. Ja kukaan ei koskaan tiennyt niistä Dynamon pelaajista, mitä tapahtuu.
mutta se rinne piti vaan niin kuin mennä ja välillä jalka osui, välillä käsi ja joku ja se piti niin kuin vaan voittaa itsessään se pelko, että mitään ihan hirveetä ei ehkä sitten toivottavasti tapahdu. Tämmöisiä rohkeusharjoituksia. Olen unohtanut kertoa, entäs sitten maalivahdit? Mitenkä kokonaisvaltaisuus huomioi maalivahdit? Ja siinäkin meillä oli silloin maajoukkueen maalivahti Antti Leppänen joukkuessamme. Ja maalivahdella oli osin samaa harjoitusta kuin kenttäpelaajilla, mutta myös semmoisia mallujumppia. Eli mulari oli varusteet mukana, raskaat nahkapatjat jalassa ja tekivät sitten akrobatisia liikkeitä ja joskus oli pareittain pallon heitto, silmäkäsikoordinaatio samanaikaisesti ja lihaskuntoliikkeet oli tosi tehokkaita ja auttoivat varmasti niin kuin taas sitten jäälle siirtymistä. Hiki ainakin lensi. Maalivahtien valmennukseen tuli ensimmäistä kertaa Suomessa uusi metodi ja se on hauska kertoa. Kanadasta pari 300 kiloa painava Bony Cole Trainer, semmoinen metallinen häkkyrä, joka ampui kiekkoja. Leppäsen Antti ja muut molarit sitten siinä sitten tietysti kohteena ja ratautettiin käsitorjuntoja ja patjatorjuntoja ja kone oli väsymätön ja se ampui tarkasti sinne, mihinkä haluttiin. No kerran sitten, kun siitä tuli vähän vihiä, että Tapparalla on sellainenkin. Stockmanin tavaratalo pyysi, että tulkaa siihen lähelle. Yleisö oli paljon ja niinpä siinä ruvettiin Leppää pommittaa sitten sillä Bony Cole-masiinalla. Ja yksi kiekko singahti sitten isoon tavaratalon näyteikkunaan ja se leikki loppui siihen. Mutta tuli sekin kokeiltua ja yhtenä päivänä, kun sitä käytettiin Lepän kanssa aika paljon, niin yhtenä päivänä mä olin ampumassa Lepälle ja Leppä sanoi, että tulee kovempaa kuin pelaajilta. Mä että ei pitäisi tulla, että mittari kertoo. Kyllä tulee kovempaa, ei pelaajat ammu noin kovaa. Ja tutkittiin tarkemmin asioita, niin siinä Bony Colessa oli mailimittari, mailinopeusmittari, eli Leppä oli oikeassa. Ja olisahan sen pitänyt ajatella siitä, kun Leppä meni suihkuun, niin ne mustelmat oli aika suuria, eli se kiekko tuli todennäköisesti pahimmillaan 200 tunnissa. Vielä sellainen yksityiskohta, joka on merkittävä, kun tämmöisen koneen kanssa touhua. Kiekko tulee mustasta aukosta. Molarille se on jo suuri ongelma. Normaalisti, kun pelaaja ampuu, niin pelaajan mailla tai ropan asento tai joku antaa jo tämmöisiä pieniä merkkejä, mitä on tapahtumassa. Kun se tuli suoraan sieltä mustassa aukosta vaan, niin se viivästytti kyllä molarin reaktioaikaa aika paljon. Mutta sekin laite on, en tiedä onko Kallulla se tallella, mutta aivan verraton juttu tähän Tapparan totaaliseen valmentautumisen muutokseen. Ulkolaispelaajien osuus 70-80-luvulla ei ole ollut kovin suuri, mutta heille on ollut noin pääsääntöisesti aikamoinen järkytys tulla tapparalaiseen harjoittelukulttuuriin. Jos he tulivat vasta kesä-heinäkuussa, se saattoi olla aika myöhäistä. Oli vähän niin kuin voi sanoa, että Jenkki- ja Kanada-suunnasta on ollut pikemminkin tämmöisiä jalattomia pelaajia. He niin kuin väsyi ja puutu todella nopeasti. Mutta jos he kesti sitä rääkkiä, kuten esimerkiksi toi Pumedien. Pumedienellä oli hurja harppaus fysiikkapuolella ollessa. Joseph Pumedien oli aivan kertakaikkisen kova urheilija ja meni eteenpäin pitkällekin. Puolustajilla oli vähän helpompaa, koska heillä oli tavallaan niin kuin heidän liikkumisensa on eri luontoista kuin hyökkääjillä, mutta hyökkääjillä, joiden pitää tavallaan voittaa sillä vauhdilla ja rytminmuutoksillaan, niin niillä oli vaikeampaa. Ne tuli vähän niin kuin meidän harjoitteluruljassissa hitaammiksi, jostakin syystä. Ja yhteenvedonomaisesti tätä alkutaivalta 70-luvulta, niin kyllähän Westerperin Mikko pelasti Tapparan ja Nummisen Kallu
ottamalla valmentajavastuun, hakemalla fiksuja apuja ympäriltä, niin oli siinä toinen täysin ratkaiseva lenkki. Ja tietysti tämä, eihän me meistä yleisurheilijoita tehty, vaan hyvin monipuolisia, ehkä vähän atletismiin pyrkiviä ihmisiä, joilla on monipuolista ominaisuutta, niin kuin jääkiekossa kaivataan, nopeutta, kestävyyttä, voimantuottokykyä ja jonkin verran massaakin kaksinkamppailutilanteisiin. Se oli sitä kokonaisvaltaisuutta ja iloinen asia. 5 vuotta tällä Taipaleella tehtiin töitä. 75 Mikon aika päätyi sitten ylivertaiseen Suomen mestaruuteen. Tämän ajanjakson oikeastaan voisin melkein laventaa sen 7-8-lukuakin koskevaksi. Vastustajat olivat kiinnostuneita, mitä Tappara tekee, mutta usein se vähän niin kuin yliolkaisesti on. No joo, niillä on toi oma juttu. Heikkilä Lasse Ässissä teki myös voimakkaat ponnistukset fyysisen valmistautumisen eteen. Se oli ehkä ensimmäinen, joka todella reagoi voimakkaasti. Forssassa tehtiin jotain Suosen Alpon aikana voimakastakin. Mutta tässä on kuitenkin juttuna on se johdonmukaisuus, systemaattisuus, pitkäjänteisyys. Pelaajistohan ei kovin paljon vaihtunut. Meillä oli suunnilleen sitä samaa joukkuetta. Silven Noisen Jussi tuli Joensuusta jo tähän alkuun. Hyvä laitahyökkääjä, mutta ei monia pelaajavaihtoja tullut tässä alkutaipaleella. Eli tämä oli niin kuin just nakutettu tälle aikajaksolle. Ja 80-luvulla homma jatkui, sitä rikastettiin, monipuolistettiin, haettiin vaikutteita ja sovellettiin kovastikin. Sen se aiheutti, tästä on riittävästi todisteita, vastustajien päässä Tapparaa alettiin, jos ei nyt pelätä, niin ainakin tiedostettiin se, että Tappara on tasavallan kovin kolmannen erän joukkue. Me vielä tullaan kolmannessa erässä sen fysiikkamme kautta, jos siihen mennessä ei ole tultu. Näin kävi usein. Raumallakin kerran oltiin häviöllä 2 erän jälkeen 5-1, voitettiin 6-5. Eli se antoi mahdollisuuden kolmannen erän niin kuin tämmöiseen tempon nostoon, ja myös parhaat pelaajat peluttamalla heitä enemmän, he jakso ja jopa rakasti sitä runsasta peliaikaa. Kyllä tällä on ollut suuri steppi. Nythän on erot tasottuneet, eikö niin? Nyt kamppaillaan ehkä taktisista asioista, pelitaktisista asioista ja taito. Taitohan nyt on aina tämän pelin se kriittinen tekijä. Mutta uskallan mä väittää, ärsyttäkö jos ärsyttää. Tänä päivänä moni liigajoukkue pelaa hyökkäystään liian suurella tempolla, jonka todisteena on se, että kiekot hukkuu helposti. Olisi varaa ehkä vähän tempoa säädellen onnistua paremmin hyökkäyspelissä, koska taitovaateet kasvaa eksponentiaalisesti vauhdin lisääntyessä. Perinteisesti Tappara tällä kaudella on ollut huikea meno heti alusta saakka, mutta vuosia, muutama vuosikymmen taaksepäin Tapparan alkukaudet ovat olleet hiukan nihkeitä. Muistan yhden sarjakauden. Ensimmäisen kierroksen jälkeen meillä oli koossa vain 8 pistettä. Hiki ja tuska, ahdistus oli kova. Ja se saattoi sillä kertaa johtua treenijumista. Harjoitusmäärät oli olleet sitä luokkaa, että se semmoinen peliin tarvittava terävyys oli kateissa. Ja kun siihen tulee se kateus on, tai terävyys on fyysinen ongelma, ja sitten kun siihen lisätään se henkisen puolelle tämmöinen ahdistus, en saa itsestäni irti. Mä yritän, mutta en saa mitään irti. Niin paketti on aika pitkäksi aikaa valmis. Ei siinä pelasta muuta kuin totaalinen keventäminen. Henkilökohtaisesti oli aikanaan hyvin tärkeää saada Jyväskylän liikunnan opiskelijana ja sen jälkeen sitten valmentajauralla mahdollisuutta käyttää heidän testimahdollisuuksiaan. Suorat apenottotestit ja voimadynamometritestit ynnä muut tehtiin Jyväskylän yliopistolla. Ja silloin oli mukana erityisesti, muistan, Heikki Rusko, kaikki professoreita, Heikki Rusko ja sitten erinomaisen viisas kaveri valmennuksen suuntaan oli Pekka Sarviharju. Hän oli niin kuin semmoinen oikein välkky.
Jukka Viitasaari, Viitasalo, Paavo Komi, eli ihan se kova kerma. Ja heitäkin kiinnosti se, mitä jääkiekko-ottelussa oikeastaan tapahtuu. Ja siitä seurasikin sitten kokeita, josta ei esimerkiksi meidän nykyinen toimitusjohtajana pitkään ollut Leinosen Mikki kovin paljon tykännyt. Hänenkin jalastaan otettiin lyijykynän vahvuisella biopsianeulalla lihaspala. Ja Mikki on yksi eniten hitaita lihassoluja sisältänyt huippupelaaja. Mutta Mikki jakso, Mikki oli valtava kestävyys. Mikki meni vaikka ottelun alusta loppuun samalla vahvalla meiningillä. Lihasbiopsioissa liharakennetta ja sitten energia-aineenvaihduntaa. Muistan yhden mielenkiintoisen seikan Helsingin ottelusta, Suomi-Neuvostoliitto maaottelu. Haapalaisen Hannu, tapparapoika, oli silloin testattavana. Ja hänen reisistään pelin aikana otettiin myös näitä pieniä lihaspaloja syvältä tuolta toimivasta lihaksesta. Sen jälkeen histologiset ja biokemialliset analyysit oli mielenkiintoisia. Mitenkä jääkiekko-ottelu tyhjäyttää energiavarastot lähes maratonjuoksun tavoin? Osa selitys se oli puolustajien loukkaantunut. Haapalaisen Hannu pelasi melkein 40 minuuttia. Mutta kyllä se pumppaava anaerobinen, aerobinen energiakulutus jääkiekkomatsissa, mitä intensiivisempi on, niin kyllä sieltä energiaa häviää lihaksista.